No niin, ei ole oikeastaan saatu minkäänlaisia ohjeita, mistä keskustellaan. Minä olen tässä kerännyt joitakin itseäni askarruttavia asioita tässä kuunnellessani aamun puheenvuoroja. Ja mä ensimmäisenä ottaisin tämän kysymyksen digitaalisesta kuolemasta. Että kieli olisi kuolemassa digitaalisen kuoleman tai ainakin amputoituna eläisi eteenpäin. Niin mä haluaisin kysyä, mikä teidän kunkin kanta on tähän, että onko hyvä verrataan tällä tavalla kieli ja yhteiskunta? Että kukaan ei täällä ole sanonut yhteiskunnan näyttämistä mitään. Tämä nyt ikään kuin kieli eläisi tuolla jossakin ja sitten jos sen yksi iso, tulevaisuuden iso osa-alue, tämä digitointialue, tämä digitoitu aineisto, niin ei toimi sillä tavalla, mutta toivottavasti tämä pitäisi yhteiskunnalle ei tapahdu mitään. Joo, mä ajattelen noin kielikoneista. Mä tuossa itse asiassa kuuntelin tätä keskustelua, niin ei suomen kieli mihinkään varmaan kovin nopeasti kuole. Kyllä me kaikki ainakin ajatellaan suomen kieltä ja tuolla aivoissa niitä asioita, mutta sitten eri tilanteissa käännetään se eri moodiin. Et varmaan varsinkin tuolla liike-elämän puolella, niin kaikki on globaalia, niin ei me edes käännetä enää mitään. Me aletaan suoraan kirjoittaa sitä tai tuottaa sitä vierasta kieltä. Mutta kyllä ajatus lähtee ja se pyörii niin kuin sitä kautta siihen kuin se suomen kielelle. Sitten varmaan, kun siellä ajatukset alkaa puhua pyöriä englannin kielellä, niin sitten ollaan ehkä se suomen kielen digitalisoitumisen kautta, niin se on ehkä kadonnut, mutta ollaan varmaan aika kaukana. Niin, sitten mun kysymys koski sitä, että miten käy suomalaisen yhteiskunnan, jos tämä aineisto ei lähde pyörimään suomeksi, vaan jos tämä englannin niin sanottu kansainvälistyminen tai globaalistuminen voimat. Musta ei se mitään voimia vielä. Oikeastaan tämä digitalisoituminen vaan parantaa pienten kielten asemaa. Sitten on paljon esimerkkejä maailmassa Valko-Venäjällä, missä on valko-venäjän kieli ollut hyvin niin kuin marginaalissa ja Venäjä painanut päälle, niin nyt kun verkkojen kautta voidaan niin kuin levittää, kun ollaan keskustella omalla äidinkielellään virallisten kanavien ohi, niin siellä on lisääntynyt Valko-Venäjän käyttö. Yhtenä esimerkkinä. Mä uskon, että sama tapahtuu niin kuin on myös esimerkiksi kun on laskettu, kuinka paljon on maailmassa verkkosivuja eri kielille, niin englanninkielinen osuus on huomattavasti pienentynyt viime vuosina. Nyt minusta tämä digitaalinen maailma mahdollistaa myös pienten kielten, niin Suomesta voidaan puhua edes pienellä kielellä, kun Suomen on iso kieli verrattuna 5000 muuhun kielen maailmassa. Että mä ainakin uskon siihen, että tämä digitaalinen maailma vaan lisää suomen kielen mahdollisuuksia. Ja just meillä täytyy olla välineitä. Ja niitä ollaan tekemässä ja siinä tarvitaan lisää rahoitusta. No siis tämä oli just mun kysymykseni. Mä en tarkoittanut, että jos tämä digitaalisuutti onnistuu, vaan tarkoitan, että jos ei se onnistu, koska tässä on maailman soitettu tuomiopäivän katsomaan, mutta täällä on paljon tässä aamulla. Että jos sitä rahaa ei ole ja niin kuin sitä, että ei ole rahaa muuta kuin näköjään englanninkielillä riittävästi ja hiukan ehkä enää sitten ranskaksi. Musta se, että jos mä jatkan tästä, kun siinä oli 40 tilasto tässä kirjassa, että englantia siellä yksin tässä kategoriassa, missä sitten on paljon jotakin. Tämä koskee niin kaikkea niin elämää. Helsingin kaupungin kirjastossa ei enemmän kirjoja kuin Kuhmon kirjastossa. Se on aivan selvä asia, että kun on isommasta asiasta kysymys, niin silloin on enemmän resursseja, enemmän. Aina on ollut englanninkielen oppikirjat parempia ja monipuolisempia kuin muiden kielen oppikirjat. Tietäjä, ei se mikään uusi ilmiö. En mä näe niin tässä sitä, että englanti on niin edellä tässä näin, että se niin sen takia tuhoisi nämä muut kielet. Se on kuin ylivalta tulisi niin kuin siihen. Siis Valko-Venäjällä menee siis hyvin, toivottavasti suomalaisen perheen, että Valko-Venäjällä on mielenkiintoinen uutinen. Joo, tämä digitalisoituminen, niin me näen sen sillä tavalla, että se oikeastaan tarkoittaa kahta asiaa. Ensinnäkin se tarkoittaa sitä, että meidän kaikkien työkuva muuttuu. Meidän kaikkien työkuva muuttuu ihan enenevässä määrin sellaista, sitten on tuosta pienistä paloista tehtävää asiaa. Ja se, mitä työelämässä tulee tapahtumaan, on se, että me ei tässä ulkoistetaan Intian, Kiinan tai muuhun vastaavaa. Niin kaikki sellaiset palaset, mitä meidän ei kannata Suomessa tehdä. Ja tämä tulee tarvitsemaan sitä, että me jatkossa kaikkien, jotka haluaa niin myös liike-elämässä, ja mikä ei myös tutkimusvielessä toimia, niin niitä täytyy osata vähintään kahta kieltä. Eli tämä korostaa, että mä en usko, että suomen kielen asema niin poistuu tästä yhtään mihinkään, ennen kuin meidän kansakunta oikeasti kuolee. Mutta tämä korostaa niin entisestään sitä, että meillä on oltava niin osaamista, vähintään yhdestä vierasta kielestä lähestulkoon yhtä hyvin kuin meidän omasta äidinkielestä. Ja tämä asettaa kyllä meille suuret kansalliset haasteet, koska
Osataanko me oikeasti englantia niin riittävän hyvin? Joo, tämä on valtava mahdollisuus tosiaan meille. Ja mä niin näen, että tämä pelko tästä ikään kuin ainakaan suomen kielikoulu, että se on varmaan enemmän rahoitussyistä, koska on niitä, jotka pääsee vaikuttamaan siihen sitten. Ja mehän siirrytään koko ajan nyt tässä ikään kuin tästä merkitystä maailmasta. Tämä puhuttiin jo pitkän aikaa. Ja mitä Laurikin tuossa puhui. Ja, siihen, ja se ongelma, ja Suomessa on paljon hyviä työkaluja. Koko tämä infrastruktuuri on loistava täällä. Tuossa puhuttiin tuossa tauolla siitä, että ongelma on vaan se, että se ei lähtenyt vielä oikein kunnolla menemään eteenpäin. Eli toisaalta se ei ole jalkautunut ikään kuin elämään yritysten kautta ja kaikkea muuta kautta. Siinä näkee muuten tutkimuksetkin siinä, että vaikka on hyvät työkalut, niin aloittaa aikoina lähtöluvun alussa Red oppilaana, niin meillä oli suurin piirtein samanlainen yhtä hyvät analyysit. Ja niitä sen jälkeen ei juurikaan filologit ottanut käyttöön näin meidän. Toki se oli vaan ikään kuin ero. Mutta se tarkoittaa sitä, että näiden käyttöönotto, miten me saadaan semmoinen ikään kuin ekosysteemi tänne ja siellä kulttuuri, että todella on aina käyttävä, niin ei tässä ole mitään ongelmia. Päinvastoin on valtava mahdollisuus. Ja nimenomaan se tarkoittaa sitä, että kieli on osa yhteiskuntaa, eikä niin kuin ennen. Se oli erillinen saareke tutkimus. Tätä kautta se tulee ikään kuin todella eläväksi osaksi sitä yhteiskuntaa. Mä vielä jatkan tuosta, mitä sä esitettää, että me ollaan kokemassa niin valtavia murroksia siinä sen suhteen, että miten me tulevaisuudessa tullaan toimimaan kansalaisina työntekijöinä, niin mehän ollaan vasta niin kuin siirtymässä johonkin aivan uudenlaisen aikakauteen. Meidän nuoriso käyttäytyy aivan eri tavalla kuin mun sukupolvi tai keskikäiset ihmiset. Eikö se ole aina käyttäytynyt eri tavalla? Ne käyttäytyy nyt toisiksi, se vaikuttaa, siis sä oot oikeassa, siinä on aina käyttäytynyt eri tavalla, mutta se, miten ne hankkii tietoa, ja miten ne toimii niin arkielämässä, niin se on niin aivan radikaalisti muuttunut. Ja nyt kun akatemia on niin määritellyt kuusi tämmöistä isoa niin haastetta, jotka kohtaa niin kuin tiedemaailmaa ja mikä tieteenkin keinoin pitäisi niin reagoida, niin tämmöisiä haasteita on niin luoteltu monessa muussakin maassa, Euroopassa ja niin edelleen, mutta akatemian tässä kuuden listassa on kaksi semmoista asiaa, mikä liittyy tietyllä tavalla tähän asiaan. Toinen on kulttuurinen vuorovaikutus, minkä merkitys entisestään kasvaa. Ja toinen on oppiminen ja osaaminen mediayhteiskunnassa. Ja nämä on semmoisia asioita, mitkä ei ole muiden maiden listalla missään mainittu. Ja tämä oppiminen ja osaaminen mediayhteiskunnassa niin tarkoittaa sitä, että meillä niin kuin nämä oppimisen muodot, kanssakäymisen muodot, todennäköisesti myös meidän aivojen toiminta tulee muuttumaan. Ja me ei oikeastaan edes tiedetä, mikä meitä odottaa. Me osataan, niin kuin, ei 5 vuotta sitten tiedetty, minkälainen on tämän päivän digitaalinen maailma. Ja meillä on tulossa niin kuin uuden tyyppinen niin kuin ympäristö, missä me eletään. Ja mä olen aivan varma, että siellä suomen kieli on vahvasti esillä. Mä pelkään yhtään sitä, että se nielistää uutta niin kuin suomen kielen niin kuin rooli. Nyt tähän kytkeytyy osittain siihen, mitä Lauri Kallisen esitti omassa puheenvuorossaan, että kielen merkitys saadaan vähentyä. Että tässä jatkaa kysymys globaalin englanninkielen ja sitten meidän pienten kielten välisestä kamppailusta, vaan siitä, että siirrytään visuaaliseen tai kuvalliseen ilmaukseen, jolloin vastaavasti kielen merkitys vähenisi. Onko teillä kantaa tähän? Viestintä merkitys ylipäänsä nousee. Niin, mutta kielen osa viestintä, eli toisaalta se pitäisi tarkoittaa kokonaan, että se merkitys. Mutta kieli. Mutta ajatellaan, että sehän tavallaan vähentäisi Englannin ylivoimaa globaalisesti, jos sellaisessa kulttuurissa, jossa ihmiset on lukutaidottomia, siirrytään suoraan tähän puheyhteisöön tai jatketaan puheyhteisössä olemista ja eletään visuaalisten välineiden kautta. Vaikka tuohon, mitä Laura otti esiin, niin minun tulisi mieleen, että oikeastaan se yhteisö tai se maailma tai se, missä ihminen päivittäin on, niin se vaihtuu. Välipuolella netissä, niin se on ihan oma maailma, siellä on oma kielensä. Sitten mennään ruokakauppaan, niin siellä on taas se vaihtuu ihan eri tavalla kuin 10 vuotta sitten. Niin ei ollut tämmöistä yhteisöä, että yksi, kaksi niin kuin, esimerkiksi median kautta, niin tulee ihan erilainen maailma, siellä on erilainen kieli. Siellä monesti seuraava sukupolvi niin on näissä yhteisöissä, jossa on monikielisiä ihmisiä ja muuta. Niin se niin kuin tavallaan vaihtelu muuttuu niin kuin hirveästi. Saman päivän aikana niin voi olla monia erilaisia tämmöisiä tavallaan monikielisiä tilanteita, missä ihminen joutuu olemaan, jolloin se ehkä se ihmiselle tulee semmoinen niin tavallaan se kyky tai kynnys vaihtaa sitä, että nyt mä puhunkin vierasta kieltä, niin se tulee varmaan madaltua aika paljon verrattuna siihen esimerkiksi, mitä
Mä allekirjoittanut jo 60-70-luvulla opiskellut, niin ehkä se kynnys puhuu sitä vierasta kieltä on paljon korkeampi. Tämä tulee varmaan muuttaa aika paljon tätä, että mut ei se välttämättä häviä. Niin kuin kynnys käyttää niin kuin erilaisia kieliä eri tilanteissa, joka saman päivän aikana niin tulee muuttumaan. Niin, tai sitten se on sellainen filtteri, että me puhutaan sitä huonoa englantia, niin jos menisi sellaisen koneen läpi, joka tuottaisi sen kauniina. Tämä olisi aina hyvä. Jokainen suomalainen pystyisi puhumaan kaunista englantia. Se on ihan Tästä visuaalisuudesta, niin se on selvää, että tämä nykyinen maailma on visuaalisempi. Tämä tarkoittaa myös sitä, että meille tulee sellainen sukupolvi, joka ei tahdo saada tekstistä selvää, eli saada kuvia. Ei jaksa lukea yhtä sivua, jossa ei ole kuvia. Tämä on osa tätä, mikä tässä muuttuu. Mutta tämä, mikä minusta tuli hyvällä tavalla esille, että suhtautuminen on myös kielenä muuttunut. Oikeastaan tämä Englisessa Liebe Franca on muuttunut meidän suhtautumisen siihen, että miten pitää puhua. Siitä se on aivan oma kielimuotonsa. Sitä ei tarvitse muuttaa miksikään, koska sitä ymmärretään paremmin kuin tätä oikeaa englantia. Siitä on paljon tutkimustuloksia, että ei ole mitään erityistä syytä puhua British Englishia tai American Englishia, koska vastaanottajat ymmärtää vähintään yhtä hyvin ja erilaisista tutkimuksista mukaan paremmin tätä tämmöistä niin sanottua huonoa englantia. Se on äärimmäisen tehokas kommunikaatiomuoto, mikä kai on aika tärkeä funktiokielellä, että ihmiset ymmärtäisi toisiaan. Jos se täyttää sen funktion, niin miksi sitä pitää parantaa sitä kieltä. Itse kommentoisin tähän yhteiskunnan ja kielenkäytön murrokseen sillä tavalla, että television myötähän meillä on tullut selkeästi visuaalisuus tärkeäksi. Ja se, mun mielestä mielenkiintoista on se, että edelleenkin mediaa kun katsoo, niin ne vaikuttavimmat niin kirjoittajat ihan yhteiskunnallisella tasolla, niin ne on lähestulkoon kaikki miehiä. Ja sitten miehillä on etu myös radiossa, koska miehen ääni on miellyttävämpi luonnostaan kuunnella. Radiossa miestoimittajat on etulentoasemassa, televisiossa naistoimittajat etulentoasemassa. Ja jos te katsotte, niin kuka huvissa käyttää autonavigaattoria, niin sillä tavalla, että siinä on naisääni ja miesääni, niin se naisääni kuulostaa paljon naukuttavammaa. Joo, sitä on tekstiasioita. Nimittäin se minkä mä näen isona muutoksena yhteiskunnallisen muutoksen kielenkäytössä on se, että meidän kirjoitetun tekstin merkitys kasvaa. Jatkossa ilmaistaan itseämme yhä useammin nimenomaan kirjoitettua tekstillä. Ja sen politiikassa havaitsee muun muassa tämä joku kielitettävä salukaan, joka luulisi, että Kreikkaa pitää saada sotilassivuutta. Jos tämä olisi ollut merkkaus, jossa on haastattelussa, niin kaikki olisi ymmärtänyt, että se on vitsi. Nyt kun on kirjoittu Facebookin kirjoitustekstiksi, niin siinä vaiheessa se on oikeasti vakavasti otettava tekstiä, koska suomalaiset jostain kummallisesti uskovat kirjoittuun sanaan. No, ikään se on vähentymässä, kun kirjoitun sanan olento on muuttunut. Mä olisin halunnut nyt ottaa hiukan eri asian. Jäi mieleeni tuosta Martti Vainian esityksestä sellainen asia, mitä Suomesta puuttuu, jos puhutaan ihan tästä teknisestä asiasta. Sanoit, että meiltä puuttuu pitkäaikaisaineistoja, että sitä täsmentänyt siinä vaiheessa enempää. Siis, tarkoittaako se sitä, että tämä on liian epähistoriallista tämä meidän aineisto, ylipäätään siis joka kaventaa oikeastaan sit sen kielen olemusta, vai mikä se Niin on lähtökohtaisesti mulle kieli on puhuttua kieltä. Se kirjoitus on hyvin pieni osa sitä, miten kieltä käytetään. Kuullaan kymmeniä miljoonia sanoja vuodessa jokainen meistä puhuttua kieltä. Ja sitten jos ajatellaan vielä, miten me kuunnellaan itseään ajatuksissa, niin se on se valtava määrä verrattuna siihen, mitä on edes olemassa kirjoitettua kieltä. Ja meillähän ei ole kauheasti tietoa siitä, että miten kieli oikeasti omaksutaan, mutta sitä on kuitenkin niin paljon. Et on olemassa projekteja, jolla on tietty mun mielestä perustutkimuksesta lähtevä hyvin iso arvo. Esimerkiksi MIT:llä on tällainen Human Speech Home-projekti, missä tämä tutkijatiet voi miinotti potinsa mikrofoneja ja kameroin, ja niillä on satoja tuhansia tunteja. Siis se tarkoittaa pitkäaikaisaineistolla itse asiassa siis pitkiä puhejaksoja. Että siis kielihistoriasta aineistoa. Mä ymmärsin sen, että... Joo, mulle se on tämä on vain yksi projekti siinä. Siis meillähän ei ole kauheasti päästyä historiallisesti sinne
puheeseen. No siis toisaalta on lohdullista tietää, että kieli joiltakin osin ei muutu kovinkaan nopeasti. Ja joiltakin osin niin sanaston suhteen muuttuu ja se on kuitenkin helppo hyvin käsiteltävä osa aineistosta tai kielestä sanastoa, mutta rakennehan ei muutu. Rakenne ei muutu, syntäkin rakenne ei muutu. Et sillä tavalla tämä historiallinen aineisto ei ole niin olennainen tämän analyysin kannalta. Sitä mä pitäisin miettimään. Mutta toi on tietysti toinen asia, että meillä ei ole pitkiä puheenjaksoja, eikä niitä varmaan koskaan saadakaan. Nämä näistä identiteettisuojaongelmista joutuu. Mutta tuo, minkä sä otit esille tämän, että lingvistiikkakin perustuu hyvin paljon kirjoitettuun kieleen, on perustunut. Toki siinä on muutosta, mutta siis tähän on linjalle muut puhunut tästä dialogismista, että loppujen lopuksi ajatellaan niin kielioppeja, niin oikeastaan Suomen isokielioppien pieni poikkeavat siinä pikkasen on annettu periksi tälle puutulokkikielelle, mutta jos ajatellaan niin maailman kielioppeja ja sanakirjojakin, niin kyllähän ne perustuu 1% kirjoitettuun kieleen. Ja niin kuin sä totesit, meidän tuottamasta kielestä varmaan 2% on kirjoitettu oikein, mutta Suomen piirtein 100% puhutaan, että meillä on tämä epäsuhta ollut perinteisesti lingvistiikassa, pikkasen ehkä muuttunut, mutta siis semmoinen käsitys siitä, että mikä opetellaan kieltä, no opetellaan jonkinlainen kirjekielen normi, joka on sitten kirjoitetun kielen normi, ja se on vaikuttanut kielten opetukseen hyvin, hyvin paljon. Ja usein kielenopetus on ollut semmoista, niin kuin meillä esimerkiksi mainitsit nämä tutkimukset, mitä nyt on tehty se kioskilla tutkimus esimerkiksi, kun siellä katsotaan, että mitä ihmiset oikeasti puhuu kioskilla, ja pyytää jotakin tai jättää leikkauskuponkia. Siellä on 20 eri fraasia, ja yksikään niistä on semmoinen, mikä esiintyy Suomen oppikirjoissa. Eli meidän se kuva siitä kielestä on kovin erilainen se, mikä nämä niin tämmöiset viralliset kielenkuvaukset antaa verrattuna siihen oikeaan kieleen. Tämä on se lingvistiikan perinne on hyvin vahvasti. Ja niin kun, toki on meillä sitten puhekielen tutkimus, se on ikään kuin erikseen sit se puhekielen tutkimus ja dialogitutkimus. Se on sitä varsinaista sitä kielen tutkimusta, joka näkyy sitten tämmöisissä kielioppeissa ja sanakirjoissa. Niin, no, onhan tuossa niin itse asiassa kirjoitettu kieli, niin tulee se muuttua aika paljon, koska se, jos ajatellaan 15-20 vuotta sitten, niin kun kirjoitettiin kirje, niin kyllä se kirjoitettiin aika huolella. Nyt kirjoitetaan Twitteriin joku tai tekstiviesti, jossa saattaa olla, että siinä on kaksi alkukirjaintamaa ja muuta, jolloin se niin kuin tapa kirjoittaa, se ei ole enää niin formaali, että se oikeaoppinen kirjakielen kirjoittaminen on ehkä vähentynyt suhteessa siihen kaikkeen muuhun. Ja se varmaan jossain vaiheessa ei näkyy myös siinä kielessä. Jos ajattelee tosiaan firman näkökulmasta tai lingvistin näkökulmasta, mehän tehdään nyt esimerkiksi Ylen TV-ohjelmia ja sairaalasaneilla ja kaikkea tämmöisiä. Meidän idea on se, että me tehdään mahdollisimman tehokkaasti. Eli toisin sanoen se, että meidän koko ajan keksiä erilaisia automatisointimenetelmiä siinä ja prosessi nopeutuu. Se on ihan eri, siis meillä on oma analysaattoritu siellä pohjalla, eli lingvistissa on kehitetty Kimmo jo. Kristeri ja muuten työpohjalle. Sehän on tosiaan, jos siinä on kerätty aikaisemmin, kun kerättiin sanakirjapohjaisesti ja korpuksia. Nehän on ihan eri. Täytyy kehittää valmiiksi. Se on se, mikä on valmiin nykyään, että sä voit tehdä sitä interaktiivista ikään kuin. Sä voit koko ajan testata sitä, miten nämä työvoimat paranee. Se on mutta tämä. No, tuohon kysyisin pikkuin, kuinka paljon teitä hyödyttäisi oikeasti sanatyysti, teillä olisi käytettävissä tällainen niin 10-20 vuoden päivälehden sanomalehden niin kaikki aineisto käytettynä suomeksi ja englanniksi ja ruotsiksi? Meillähän tehdään esimerkiksi sanomalehtiä, näitä eri aineita, me olemme myöskin käännöstoitusta. Mehän käännetään siis 2 kirjaa päivässä käytännössä. Ollaan käännetty jo 15 vuotta kohta. No siellä on aika valtava aineisto järjestettynä. Semmoinen asia, mikä voisin tuosta nyt saada, tai siis oikeastaan vähän näihin puheenvuoroihin, että puhuttiin kirkkokielen eroon, joko leviämässä tai sitten kaventumassa, niin on se, että missä on nyt semmoisen kielitieteellisen perustutkimuksen isoimmat ongelmat. Mä en suosti käyttää sanaa haaste, mutta mä käytän sitä kuitenkin. Siis, että onko niin, että tällaisia deskriptioita perustutkimusta on niin vähän, että siitä tässä oikeastaan ei paljon puhuttu. Että hirveän mielellään kaikki, jotka korostavat sitä, että tarvitaan paljon aineistoja. Tämä on hyvä, kun on paljon erilaista ja sitten sieltä ikään kuin emetoitus, jota pitäisi olla. Näinhän ei voi olla.
No ehkä tietysti yksi aika iso haaste, kun mennään tuonne kadulle, niin on se, että miten se kadumies näkyy, missä se somella. Täällä puhuttiin paljon konekäännöksistä, että otetaan 10 ihmistä tästä kadulle, että olisi tarjottu konekäännöksiä, että tarvitsee sitä johonkin. Vastaus voi olla, että ei. Eli meillä on aika iso käppi siinä, että missä ne sitä käytännössä käytetään. Konekäännöstä käytetään päivittäin siinä vaiheessa, mutta Suomessa on ulkomaalaiset, jotka menee täällä katsomaan aika viranomaisesti silloin, että ei ole englanniksi. Tai hirveän uutisia ja muita vastaavaa. Nehän käytännöt tuo koulutusmaapoli ja saavat sitten, minkä käytännöksi mistä saavatkaan. Mutta kun ajatellaan tätä konekäännöllisen mahdollisuutta, niin tässä osataan mainita sitä, että mehän ollaan jo 30 vuotta odotettu, että milloin se hetki tulee, että se tulee niin kuin eläväksi osaksi meidän elämään, mutta sehän hetki on jo tullut. Kyllähän meillä monessa paikkaa käytetään erityyppisiä konekäännöllisiä muotoja, sitten niitä raakakäännöksiä, mutta sitten on hankkeita, eurooppalaisia hankkeita, missä sitten tehdään sen proposkriptio suoraan niin koneella. Semmoisia niin saarekkeita toki on jo olemassa, ja eikä me näe sitä niin hirveän pitkällä olisi semmoinen, kun puhutaan tästä kadumiestä. Että kun se soittaa kaverille Sloveniaan, ettei ei ne kukkaan englantia, ne puhuu suomea. Ja siellä on välissä joku systeemi, joka jollakin tavalla saattaa sen niin sloveniaksi sen viestin. Ja mä uskon, että me ei olla hirveän kaukana niin kuin siitä. Se ei tietysti ole ihan tarkkaa, mutta onhan meillä simultaanitulkki kääntämässä. En sekään nyt tarkkaa käännöstä. Ja järjestetään paljon tilaisuuksia, meidän simultaanitulkit hoitaa hommaa. Ei se ole koskaan niin täydellistä. Niin varmaan niin kuin lähiaikana tulee niin kuin semmoisia niin kuin myös kadunmiehen sovelluksia sillä tavalla, että me ollaan jotakin tämmöistä tehdä. Ja lyhyt Arto ja Konikärsi. Mehän ajatellaan sitä, että se pitäisi olla valmis se konekäännös, niin tuttu sana ajatella. Meille riittää, että se tehostaa 2% käännöstä tai 10%, mitä onkaan. Se on ihan sama tekemään, kun se vaan tehostaa prosessia. Mutta siihen sitä, että pitää tämä perustutkimus. Eli nyt puhutaan paljon näistä tilastollisista menetelmistä ja kaikki näistä passoituista, mutta sehän ei Suomen vahvuus, vaan meillä on paljon hyviä ihmisiä siinä, vaan meidän tulevaisuus tietysti näissä hybrideissä malleissa, joita me aletaan tehdä sitä. Eli koska meillä on erittäin hyvä kielitieteellinen perustutkimus on, eli hyvät mallit, kaikki nämä kielijutut, jotka on tehty. Ja sitten tietysti se idea on se, että ne pystyvät mallintamaan meidän näihin analysaattoreihin, ja sitten käyttää niitä hyvää osana sitä, näitä tuotantoprosesseja ja kielityöaloja. Näin kahden yhdistymisen, siis kunnon tutkimus on oleellisesti tärkeää, ja sieltä tulee niin kuin niitä asioita, mitä halutaan mallittaa, ja sitten niiden siirtäminen näihin kieliin. Jos olisi pakko prioritoida, niin tässä nyt ilmeisesti kuitenkin rahapula on se keskeinen, minkä takia me tässä Suomessa ollaan. Jos on pakko, olisi pakko prioritoida, niin mitkä näistä kolmesta nyt on tärkeitä? Tämä oli sinne Kimmo Koskelin ensimmäisessä puheenvuorossa, siis käytettävyyden edistäminen tai siis näiden sovelluksien aikaansaaminen. Sitten kääntämiseen, konekääntämiseen siihen liittyen, vai sitten tämä kielitaidon kehittäminen. Mitkä näistä olisi yhteiskunnallisesti tärkeimpiä, joihin tarvittaisiin sitä perustutkimusta, jos ei tärkeä voi samassa vaiheessa? Niin, olisi huvittavaa. Kaikki ikään kuin lähtee siitä hyvästä tutkimuksesta liikkeelle. Se kuvaus, mutta oli hyvä kuvio tuossa äsken. Että se, siellä on näissä prosessoinnit ja tämä perusanalyysi, ja siitä se sitten lähtee liikkeelle eteenpäin. Onko se ollut siis tarpeeksi kieliteknologista tutkimusta, riittävästi? Et se ei ole mikään siis ongelma. Ongelma on niin tämä aineistojen tarkkaavuus ja käyttävyys. Paljon suurempi näkökulma on se, että meille syntyy sitä kunnon käyttöä vielä. Eli se ongelmahan ei ole rahasta, vaan siitä, että me, koska näähän säästää. Yliopistolla voi olla, mutta jos ajattelee sitä, että nämä firmat käyttää sitä kieliteknologiaa säästääkseen, ne säästää sinne nimenomaan. Se ei ole mikään investointi enää, vaan se on nimenomaan toimintaa tehostava juttu. Siinä mielessä se oli ihan vähän eri joukkoisia. Kun puhutaan näistä rahasta, niin meidän pitää ensin muistaa pari tosiasiaa. Akatemialla oli tämmöinen iso infrahaku tässä. Ja pelkästään kielitiede sai enemmän rahaa kuin kemia. Se on huono selitys tässä. Siis ja taas humanististen alojen sisällä niin kielitiede oli ylivoimaisesti tärkeä, mitä tuettiin. Siis kaksi hanketta,
Telepankki ja Clarin, niin ne sai aivan poikkeuksellisen rahoituksen. Ei voida sanoa, että meillä olisi niin kuin täysin unohdettu tämä sektori niin kuin Suomessa. Mutta mä olen sitä mieltä, että se on niin tärkeä alue, että sen toki pitäisi panostaa vielä lisää. Kysymys ei ole vain näistä materiaaleista, vaan vähän niin kuin kielenkäyttö niin kuin laajemmin ymmärrettynä. Sitten koko tämä yhteiskunta toimii sillä tavalla, että kielen alueella. Sitten me niin kuin yritykset toimii sen varassa, että ihmiset ymmärtää siellä toinen toisiaan. Ja politiikka perustuu siihen, että kansa ymmärtää poliitikkoita, oikeastaan se perustuu siihen, että ne ei ymmärrä. Ja meillä niin kuin kaikki perustuu kieleen ja semmoista tutkimusta meillä tarvittaisiin paljon enemmän, jos ajatellaan kielen merkitystä yhteiskunnassa vähän niin laajemmin. Niin siellä olisi, niin kuin, mä olin kerran tuolla valiossa puhumassa niille, että voiko venäläisiä ymmärtää ja semmoista teemasta. Ja sitten siellä sikäläinen tutkimusjohtaja tuli sanomaan, että joo, että venäläisiä ymmärtää, mutta heillä ei ymmärrä tämä, niin kuin tämä markkinointiosasto, tämä tuotekehittelyosasto. Ja siellä on niin kuin ongelma. Ja näitä asioita minusta meidän pitäisi paljon enemmän tutkia, myös on täällä kielitiedettä vähän niin kuin isompana kysymyksenä kuin vaan niin kuin korpuksina ja niin kuin tämmöisenä kieliteknologiana. Ja siellä olisi valtavasti potentiaalia hyödyllistä semmoista tutkimusta, mikä osaisi oikein paketoida, niin tekeskin voisi tulla niin kuin rahoittaja. No niin, luulisin. Niin, jos voin täällä katsomaan puolelta heittää konkreettisen kysymykseen. Sanotaan vaikka, että Suomessa on väestörekisterikeskuksen mukaan noin 180 000 henkilöä, joiden äidinkieli ei ole suomi, ruotsi eikä saamen kieli, eli siis jotka on ulkomaanen kieli. Nyt ajatellaan sitä, että noin yhteiskunnan kannalta on tietynlainen tärkeä kysymys, että miten nämä kotoutuisi tänne Suomeen mahdollisimman hyvin, eli pärjäisi täällä ja tietysti se on suomen kielessä ennen sekin kannattaa, että täällä puhutaan kotimaisia kieliä. Ja sitten jos ajatellaan sitä kieliteknologian kannalta, niin meillä on kaikki nämä niin sanotut, puhuin näistä tämmöistä kielimoduleista ja näistä menetelmistä ja niin edespäin, meillä on ne olemassa, mutta meiltä puuttuu se sovellus. Että jos maahanmuuttaja haluaisi oppia suomen kieltä, kukaan ei ole kiinnostunut, kukaan ei pistä riittävästi likoon siihen, että heillä olisi hyvät välineet ja mahdollisuudet oppia. Ja tietokonehan on nykyään se halvin väline, se on aina saatavilla, se on kärsivällinen, se ei koskaan mollaa eikä moiti virheistä ja niin edespäin. Mutta sitten meiltä puuttuu tavallaan niin tämä tahto tehdä se sovellukset saakka. Ja tässä on niin tämmöinen haaste, että jos me hyväksytään tämä poliittinen niin ajatus siitä, että se olisi hyvä, että Suomessa osataan kieltä, niin varmaan kukaan sitä vaan vastustaa, että ne voisi oppia sitä. Mutta se, että tietäisikö tämä perille saakka, niin se ei vaan tule itsestään tapahtumaan, sille pitäisi tehdä. Mikä olisi se taho? Joo, on pikkasen eri mieltä sun kanssa siitä, että onko sinulla riittävästi tätä aineistoa käytettävissä. Se on tietysti erinomaista, että Linksoftilla on olemassa näitä laadioja tekstimassoja niin käännettynä. Mutta koko yhteiskunnan kannalta, niin se on aivan erinomaista, että koko yhteiskunnan osuus tällaisesta samanlainen niin aineisto pankki käytettävissä. Mä uskon itse siihen, että meidän pitää vapauttaa tätä tekijänoikeutta niin erittäin radikaalisti tehdä. Mä uskon siihen, että yliopistot ja muut korkeakoulut pystyvät niin itse päättämään siitä, että mihin niin panostavat tässä. Mutta mä näen suurimmaksi ongelmaksi nimenomaan tämän lähdemateriaalin heikon saatavuuden ja sitten nämä lisenssit. Tästä pitäisi oikeasti päästä eroon. Lyhyt vastaus, että mä voin tästä Timolle, että taustan tällainen organisaatio yrittää jakaa sitä niin kaikille. Pitää käännöpuista. Se idea on siinä se, että kun meillä on olemassa käännöpuista, että yksi syystä olisi vaan antaa, niin siellä on erikseen kääntämään, vaan ne ruvetaan vaan jakamaan niitä. Oikeastaan kielipankin kautta ministerille ideana. Mutta se Kimolle taas, ja Ollille, että mistä sitten tulee, että tämä, että kuka tekee näitä kielenopetusratkaisuja ratkaisuja sitten. Mä olen itse kuvannut sen peilin tässä, mä voisin kyllä kääntää se teidänkin eteen. Kysyä, että okei, että onko se yhteiskunnan tehtävä, voisiko se firman tehtävä, firmojen tehtävä. No mä en itse yhdeltä arvotekstista kautta, että se on vaan firman tehtävä nopeasti. Siis pitää itse kautta tarttua siihen ennen kuin yhteiskunta tarttuu. Sen takia, että yhteiskunnallisesti on valmis maksamaan niin siitä, koska se on selkeä tarve ja meillä on kaikki työkalut, miksi ei vaan tee mitään. Tässä on ihmiset, jotka tietää kaikki tämän näin, miksi ei tee. Yritys on helppo perustaa, eikä mitään muuta kuin Kimmo voi neuvoa, että mitä tarvitaan, ja mäkin voin kertoa. Mitä sinulla on siellä ajatus, että mitä kysyin tästä, että
vaikka Yleisradio järjestelmällisesti alkaisi niin kääntää, niin nämä ohjelmat on useammalti kielellä. Niin, sulla oli jotenkin virtuaalisia juttuja, että tosiaan sä voit ottaa siellä, kun nyt saadaan tekstitykset sinne, ja saadaan sen jälkeen sinne sanakirjan perään, kaikki nämä vastaukset sinne, se on täysin tahto mahdollista. Ja Yle kannattaa nimenomaan tämmöistä työtä tehdä. Paljonko sitä maksaisi? Onko tämä niinku realismi? Muuta, täysin realismi. Okei, eli se muille kielille kääntäminen ei olisi niinku merkittävä lisäkustannus enää siihen, kun se kertaalla on tehty yhden kielelle. Niin. Niin sanotaan sille lopuksi, että se on just asiasta tietysti kysymys, mutta se ilman muuta on täysin mahdollista. Joo, mä olen nyt toivottavasti, että tässä jututtiin tähän, että nyt pitää kääntää tätä. Uskon, että tämä kääntäminen on niin tässä se avain, tai sitten on nämä niin isot tekstimassat. Mä ajattelen aika paljon, että kun mä lähtisin sieltä, että mä katsotaan, mitä se ihminen tekee, mitä se tarvii, jos se haluaa tulla ymmärretyksi, tai se haluaa ymmärtää jotain. Tämä kääntäminen esimerkiksi monessa tilanteessa, jos ajatellaan, niin missä tilanteessa ihminen tarvitsee sitä kääntämistä? Jos me lähdetään kirjoittamaan sähköpostia esimerkiksi kaverille tuonne Amerikkaan, niin kuinka moni meitä oikeasti kirjoittaa sen suomeksi ja miettii, että jotain konekäännösohjelmaa kääntääkseen sen? Vai olisiko se luonnollisempaa, että me kirjoitetaan sitä englanniksi ja haluttaa siihen, että miettii, että minkälaisia näitä kieliteknologisia ratkaisuja, miten ne voisi tukea sitä tekemistä? Eli toinen, mikä niin kuin, että onko niin, että tuleeko tästä kielisteknologiasta sitten meidän niin kuin isäntä, että jos mä ajattelen jotain oikeinkirjoitusohjelmaa esimerkiksi jostakin tekstinkeskeluohjelmassa, niin tehdäänkö nyt niin, että se näyttää, että tämä ei ole nyt mun mielestä oikein, se näyttää punaisella, että se on virhe, niin lähdekö mä muuttaa sitä tekstiä sen takia, että se ei näytä sitä virheellisenä, vai luotanko mä siihen, että mä osaan sen kuitenkin paremmin. Että tässä on niin kuin tavallaan tämmöisiä, että tavallaan yritettäisiin miettiä sitä niin kuin sieltä sieltä toisesta päästä, että minkälaisessa tilanteessa se ihminen tarvitsee niitä asioita ja millä me pystyttäisiin ratkaisemaan. Ja sitten, jos ajattelee just kommunikointia annoksen kanssa, niin kyllähän niiden sietokyky on kasvanut vuosikymmenten varrella, että ymmärtää melkein miten tahansa ennät. Ja joskus, jos niille sanoo, että korjaan, että se mun kieltäni sanoo, että tämähän on niin viehettävää, että tämä on vähän erilaista. Siis tämä suomalaisuus on ihan eri luokkaa kuin mitä meillä on, mamukieltä luokkaa. Mä haluaisin vielä puuttua tähän Kimmo Koskiniemen puheenvuoroon. Minusta oli hirveän tärkeää tämä 180 000 ja sitten eteenpäin koko ajan viikottaa tulla lisää ihmisiä. Niin minusta tämä on kyllä koulutuspoliittinen kysymys. Ja tämä olisi ollut ihan hyvä kuntavaalien yksi aihe. En mä tarkoita, etteikö linnus olisi tärkeä, yritykset olisi tärkeä elementti, totta kai on. Mutta siis tämmöinen niinku aloittajien kannanotto ja jäsentynyt opetus, totta kai se on yhteiskunnallinen koulutuspolitiikka. No nämä tukevat toisiaan ja siinä mitään. Se tarkoittaa juuri sitä, että silloin sinne tulee myös resursseja. Mutta sitten teillä on niinku tarjolla nämä eväät, nämä mahdollisuudet. Siis ei ainoastaan niinku toiskieliselle, vaan jostain muusta syystä sellaiselle, jolla on vaikeuksia tuottaa ymmärrettävää suomea niin kieltään. Onko vähän enemmän? Mitä sitä ruvottaa, että tämä olisi enemmän niin puolittelu? Kuntatasollahan pohditaan sitä, että kuinka paljon englantia pitäisi koulussa opettaa ja miten saataisiin muut kielet väistymään. Tämähän on monessa kunnassa vielä se henki, jota ainakin meidän kaverit haluaa englantia, eikä ruotsia enemmän. Niin, samalla tavalla voisi olla, että tarvittaisiin tällaisia teknisiä mahdollisuuksia, että kunnassa oleville maahanmuuttajille olisi tällainen, jolloin he sopeutuisivat nopeammin, kotoutuisivat nopeammin. Sen sijaan, että paheksutaan meidän kuntaan tulee. Me voidaan tarjota tällaista, tulkaa tänne vaan. Niin kuin mä Pöyryssä, niin olen oppinut ruotsin vähän hetkessä, kyllä ilman viikonnia. Siis tämä asenne, ja kuntatasolla voisi olla niin kuin tässä teknologisen avustuksen mukana. Niin. Musta toi on niin kuin tärkeä kysymys, nämä maahanmuuttajat Suomessa ja niin kuin niiden, jos voidaan käyttää sellaista verkeä kuin hyödyn, sillä tavalla, että ne olisi kiinteämmin osa suomalaista yhteiskuntaa ja niiden joukossa on paljon myös akateemisen koulutuksen saaneet, erityisesti venäläisten joukossa, miten me voidaan niin kuin, saada niiden tietotaito myös niin kuin, nopeammin täällä hyödynnettyä. Se liittyy aika paljon kielikysymyksiin, oikeastaan me ollaan just meidän järjestelmässä kehittänyt europrojekteja, koska tämä on kaikissa Euroopan maissa sama ongelma, se joka on Suomen ongelma ja niin kuin, siinä mielessä niin kuin, se on myös se tämmöisen niin kuin yhteiskunnallisen koheesion kannalta hyvin tärkeää, että he kokee myös, että heitä arvostetaan ja he, niin kuin, he on osa yhteiskuntaa. Ja toki Suomessa on niitä mekanismeja olemassa, siis eihän me olla siinä niin kuin nollapisteessä, mutta
Mä voisin vielä toista asiaa, mikä tuossa on vilahtanut, on tämä materiaalimäärä, niin mä voisin vähän suhteuttaa sitä, että kun tässä puhutaan, että englannin osalta kaikki hyviä Suomessa on vähän huonosti, niin että täällä niin haaveltaisiin, että joku lehti täällä on tässä 20 vuoden tekstit käyttöön. Mä oon venäjänkielinen tutkija, meillä on käytössä semmoinen Integrum tietokanta, joka me ollaan hankittu, tosin se on maksullinen, maksetaan niitä lisenssiä. Mutta siellä on 20 vuoden ajalta kaikki venäläistä lehtitaloja tuotteet. Ne tulee sinne joka päivä, ne tulee automaattisesti täydentyä. Ja mä viimeksi yritin selvittää, että kuinka iso se materiaali on, kun ne yleensä laskee vain dokumenttien määrin ja sen laajuuden. Kun ne sanoo, että siellä on 300 miljoonaa dokumenttia. Mä kysyin, että voitteko te kertoa, että paljonko siellä on sanoja, kun me ollaan totuttu laskeen sanoina nämä laajuudet. Niin se on semmoisen varovaisen luken noin 50 miljardia. Mä tutkijana käytän sitä, siis ei ole annotettu millään tavalla. Mä tutkijana pystyn käyttämään sitä kielen tutkijana. Ja kun kaikilla venäläisillä ei ole käytössä se, mä pystyn tekemään semmoisia juttuja, mitä ne ei pysty tekemään. Mä tietysti tutkimuksessa tämmöinen, niin sama kuin mulla olisi joku laboratorio erilainen kuin muilla. Mä pystyn tekemään erilaisia juttuja kuin ne. Se on tämmöinen niin kuin aivan loistava materiaali. Meillä opiskelijat tekee graduisen pohjalta ja niin edelleen. Että vaikka se ei ole annotoitu, se on vaan tekstiä. Mutta kun kehittelee keinot, millä tavalla voi löytää mielenkiintoisia asioita ja erilaisia asioita, niin se on aivan loistava niin kuin apu. Mutta me puhutaan siinä eri mittakaavoista, kun me haavellaan yhden lehditalon niin kuin lehdistä ja siinä on 100 estettä vielä. Ja siinä mielessä, että meillä on niin kuin näitä hidasteita tässä niin kuin materiaalien käyttöönotossa, niin totta maan meillä on niitä. Että niin kuin, siihen pitäisi keksiä jotakin. Mietinpäs vielä semmoinen, että jos sulla on sitä venäjänkielinen lehtien, kaikkien lehtien tietokanta, että tämä on tämä sama tietokanta olisi koko kansan käytettävissä, ja sitten se vielä käännettäisiin joukkoistamalla, niin siinä olisikin niin kuin aikamoinen. Siinä on muuten automaattinen käännössä kääntää englanniksi, aika hyvällä englannilla on. Siis se saa niin suoraan sen. Entäs jos suomeksi ja venäjäksi? No se olisi vasta vielä. Nämä ruvettaisiin kaikki puhumaan venäjää, jos olisi tällainen materiaali vapaasti käytettävissä. Miettikää, mitä suomalaisen yhteiskunta oikeasti tekisi se, että jos meillä olisi suomalaisista niin 20% jotka kuuluisi niin sujuvaa venäjää. Jos on aika hyvä juttu. Sitä on kaksi. Mä olisin pari heittää. Se, että ensinnäkin joukkoistamisella käännettäisiin sitten semmoinen tietokanta niin, että se laatu olisi riittävän hyvä, niin sitten että varmaan miettii joku kriteeri, millä se niin mietitään. Toinen on tietysti se, että se on täysin illuusio. Että kaikki on ilmaista, että joku se jossakin kuitenkin maksaa, että jollakin se tarvitsee rahoittaa. Millä se rahoitetaan, niin se pitäisi myös sitten miettiä. Varmaan kääntäjä haluaa sanoa. Joo, mä kanssa haluaisin sanoa tähän, että kääntäminen on hiukan mun pikkaampaa tapaa ja kalliimpaa, mitä se tässä haaveilet. Että tämmöinen joukkoistamista kääntäminen saattaisi tuottaa aika kiinnostavaa pohjaa sille valmiille käännökselle. Näin nyt ihan ammattilaisena. Niin. Kääntämään 100 sivua kuukaudessa. Että mutta tämä on tietysti ihan ääripään kääntämistä. Ja se, mikä nimenomaan mua kiinnostaisi, ei ole todellakaan konekääntäminen, vaan semmoista on niin kaukana, vaan nämä tämmöiset sovellukset, joiden avulla me voidaan kääntää. Niillä on just niitä sovelluksia, että se olisi se kolmas aste, ja niitä puuttuu. Tai sitten ne on niin hirveän kalliita, että niitä ei pysty käyttämään, koska kääntäjien palkat on niin huono, että ne voi edes maksaa niiden olemassa olevien sovellusten lisenssejä. Ja nyt musta todella kuulostaa siitä, että on olemassa resurssit tällaisten sovellusten luomiseksi. Ja nyt vaan tarvittaisi joku yksityinen yleinen joku jossakin. Mä en pysty. Mutta mä ottaisin, meillä on tosi paljon kuulkaa kääntäjiä, joille nämä kelpaisi. Mutta niitä pitäisi olla sellaiset käyttöliittymät, että niitä osaa vähän tarvittaa, niin soveltaa. Ja se on nyt, niin jos suomen kielen tulevaisuutta ajatellaan, niin se on yksi ihan avainkohta, että meillä pystytään tuottamaan tehokkaasti hyvää suomen kieltä vieraista kielistä. Ja siinä tarvitaan sekä tietotekniikkaa että ihmisiä.
Ja se on itse, se solmukohta on nyt se, että nämä löytäisivät toisensa. Ja siellä on niin melkein nollassa on ne välineet, siis sanakirjoja lukuun ottamatta ja sitten näitä käännösmuisteja. No, sanoin sanottavani, mutta mitään tämmöinen joukkoistamiskääntäminen ei tätä asiaa tule yhtään mihinkään. Tämä on hirveän tärkeä asia, että varmaan tässä kolmessa tai toivottavasti ei ole sellaista ajatusta, että ihminen alkaa olla tässä sivuhenkilö. Tämä niin digitointi ja sitten nämä suuret aineet, ehkä sitä, että mikä tämä niin kuin yksittäisen tai ihmisryhmän niin kuin aivojen luova työ on, niin sitten tämä ihmisen ja koneen yhteistyö. Käänteet on mun mielestä tässä ihan olennaisesti keskeinen, koska me ei voida ymmärtää, miten mutkikkaat aivot niillä on, koska niillä on nämä rinnakkaiskielet siellä koko ajan Suomessa ja valtava kielipalkki laissa kielessä tai useammassa kielessä, jos kenttää useammassa. Tavallaan niin sen sivuuttaminen ajattelin niin banaalisti, että tämä ratkeaa joukkoistamalla. Jos mä olisin käänteen, niin mä tässä vaiheessa loukkaantuisin. Joo, tämä on varmaan hyvä kommentoida sillä tavalla, että tämä joukkoistamisen voimaan nähtiin tuossa 10 vuotta sitten, kun kukaan ei usko, että tällainen avoin tietosanakirja niin oikeasti voidaan saada joukkoistamaan niin aikaiseksi. Tänä päivänä meillä on se tilanne, että meillä ei ole enää bisnestä julkaista tietosanakirjoja. Eli tästä olen kyllä niin kuin eri mieltä siitä, että mikä tämä joukkoistamisen voima tulee olemaan. Se tulee olemaan myös tällä alalla sellainen voima, että se tulee itse asiassa syömään näiden ammattikäyttäjien. Joo, mutta siis täytyy kuitenkin muistaa, että on sellainen asia, että ammattitaito. Monilla aloilla ammattitaito. Ja sitä ei voi niin maallikon suurella laumalla niin poistaa. Mä vaan provosoin lisää tuossa vaan se. Tämä juttu sattuu olemaan aihe, josta on lasentunut. Sekä lämmittely että puhun muutkin niin firman sisällä. Ja se, mä vähän sitä sen ongelman, että tietysti kun Kerttu sanoi, että se on se, että tässä on se, että tekniikka ja ihminen. Mä haluaisin, että ihminen ei ole tätä yhtään mihinkään, se on varma. Mutta ongelma on siis se mun mielestä humanistien koulutus. Siis se, että tosiasiassa käy, että mä sanon ihan suoraan, niin humanistit ei ole kiinnostuneita maailmasta. Niin kuin ennen oli. Että erityistekniikasta. Ja se, että mä tiedän sen siitä, että esimerkiksi kun on pitkään aikaa puhuttu siinä, että työkalujahan on ollut jo kaikkuun alusta lähtien, ja niitä ei vaan käytetä. Ja se ongelma on siinä, että ehkä mä tiedän, kun Laurista on vahvistaa, mutta että tosiaan siis se, että on uskomaton, kuinka vähän näitä työkaluja käyttää, niin silmäisenä, kun niitä on saatavilla, ihmiset ei tiedä. Esimerkiksi tämä kortti, joka on ollut siellä, niin saatavilla ei kovin kauan tietysti, mutta nämä, niin kato, Se, meillä on 300 kääntäjää kovea firmassa pyörimässä tässä näin, niin jotakin tietää sieltä. Mä tiedän, että tuolla on ihan erilaista ja se mä puhutaan vähän eri maailmasta, mutta mä puhutaan ammatti siis ikään kuin tästä tämmöistä pirsmoonon käytöstä eikä kaunokirjoista käytöstä lainkaan, joka on ihan eri maailma. Me puhutaan tästä toisesta maailmasta. Ja nämähän on tosiasiassa nämähän jakautunut. Nämä keskustele keskenään juuri ollenkaan. Ja niin kuin sanoit, mä näen, että itse mä oon varmaan 20 estetiikkaa ja mitä niin. Kaikki mun humanit kurssit tuotettu, mitä aikoinaan yliopistolla oli. Ja en nähnyt sen, kuinka sun iso ongelma tuolle tiivistä ei käydä, eikä halua ymmärtää tiivistä. Ehkä tästä täytyy vain odottaa sukupolvenvaihdosta, kunhan meistä henki jättää. Siitä on nyt 30 vuotta odotettu tässä jo. Sukupolvenvaihdosta. Lauri kanssa tosiaan, Fredikas oli tavallinen puhe, että siellä on kaikki valmiina. Kaikki hirveät isät ja isoisät kertoluokan ihmeellisiä heidän lapset ja lapsenlapset tässä suhteessa ovat. Että ehkä nyt alle 20 alkaa olla siirrettäviä teille. Harkko. Kääntämisasioista, niin meillähän on hyvin erilaisia tarpeita kääntämisen suhteen. Meillä jos tämä kaunokirjallisuuden kääntäminen on se ikään kuin se äärimuoto. Meillä on sellaisia ihmisiä, jotka haluaisi tietää, että mitä ne tänään kirjoittaa maan X-lehdessä. Tarvii vain ymmärtää se, että mitä ne suunnin piirtein siellä kirjoittaa. Sitten jos on joku jännittävä juttu, niin sitä katsotaan vähän tarkemmin. Ja sinne väliin mahtuu sitten näitä erilaisia bisnesjuttuja ja muuta. Meillä on niin hirveän erilaisia tarpeita sen suhteen, että kuinka hyvä sen tekstin täytyy olla. Ja mitä niin kun nähdään, että ne vaatii myös eri asteisesti ihmistä siihen väliin. Ja tämä liittyy siihen taas, mitä Martti... Olen sanonut tuossa
puheenvuorossa tästä, että oli jäänyt mieleen tämmöinen sanonta, että puheen tunnistuksessa on putsattava pois tiettyjä asioita, jotta se sanoma sieltä sen alta saadaan selville. Tämähän on hirveän kiinnostava tieteellinen ohjelma, koska mä oon itse tällainen mikrotutkija, kun tutkin näitä hyttysen kokoisia asioita kielessä. Niin ne putsattaisiin kaikki pois, että se sanoma tulee sieltä alta. Että riippuu siitä, mitä sillä sanomalla tarkoittaa. Jos ne hyttyset on just niin, että jos ne on kaikkein tärkeimpiä asioita, niin se kone pitää löytää ne hyttyset. Sitä mä tarkoitan juuri, että hyttysten metsästys on niin kuin ihan oma lajinsa ja siitä ollaan hyvin kaukana tässä. Ja sanotte, että mikä kielen niin se isompi ongelmia on se niin kuin variaatio. Sä puhuit siitä jonkin verran, sanoit tästä erilaisten genrejen ääntämisestä tai jostain tällaisesta näin, että miten paljon tämä prosodia vaihtelee sen mukaan. Mutta tämähän on niinku todella, meidän lapsenlapsenlapset ehkä pääsee tähän käsiksi minunkin tasaisia kielestä. Totta kai me pitää riisua ja putsata ensin, mutta se ei tarkoita sitä, että me löydettäisiin se sanoma, me löydetään joku sanoma tähän hätään. Ne mikroasiat, niitä ei myöskään kirjoiteta. Rivien väliin. Me kaikki tiedämme, että niitä pitää rivien väliin. Niin. Kyllä sitäkin tehdään presidenttianalyysiä, joka on juuri niitä rivinväliä lukemista. Se on myös tärkeää, että tietää, että oliko askes kiukkuinen vai ei. Sitä tutkitaan näillä samalla menetelmillä, mitä hän muutenkin sanoo. Niin, esimerkiksi ironia, mutta ei sitä ironia kirjoiteta sinne muuta kuin ehkä näissä Twitterissä, että tämä on ironiaa kaksoisuutta. Siihen, että nämä kaksi kääntämisen maailmaa on kaksi eri maailmaa, niin se on minulle hirveän ahdistava ajatus ja se liittyy minun mielestä siihen, mitä Auli tuossa äsken puhui. Että siis, jotta sanoma tulee niin tärkeäksi, että kötkösuomalla ei ole väliä, niin mä ymmärrän, että niin sellaisia tilanteita käytännössä on. Mutta mä pitäisin, jos meidän koko päivän otsikkona on suomen kieli ja sen säilyminen digiaikakaudella, niin nimenomaan se, että mitä vähemmän kökkösuomelle ihmiset altistuu, sitä enemmän ne kuulee semmoista suomea, joka ei ole kökkös, koska meidän kielitaju koko ajan saa vaikutteita siitä, mitä sinne tulee. Ja jos 80% siitä, mitä tekstimassasta, suomenkielisestä tekstimassasta, jonka kanssa olen päivittäin tekemisissä, on kökkösuomea, niin kuka maa kirjoittaa niin kuin eräät suomalaiset kirjailijat jo kirjoittaa. Siis tämähän on nyt ihan. Ajattelen, meillä on tämä pieni kieli, josta voidaan keskustella näin, ja voidaan kollektiivisesti siitä pitää huolta. Tuntuu siltä, että se on mahdollista. Nyt mä taas mietin sitä, miten nämä jenkkivarat joutuu kuuntelemaan meidän hirvittävää englantia. Nehän altistuu koko ajan siis vaillinaisille ja puutteellisille englannille aamusta iltaan. Eikä niitä. Kyllä, harvoin me sitä kuulemme. Mä lähdin symposiumassa. Niin, mutta ethän se sijaa asu siellä symposiumissa. Meistä kyllä melkein asuun. Koko maailma voi olla, sit siellä on 15 anroa paikalla ja sit se on 95 muuta, että jokainen murtaa sitä. Totta kai tarkoitan, että niidenkin kielittäjät siinä vähitellen voisi korjua. Ei, mutta tästä kielenkäytöstä ja niin kun millä kielellä me puhutaan, niin mä olen kahdessa tilaisuudessa hiljattain, missä ei olekaan yritetty puhua sitten kaikki yhtä vierasta kieltä. Toinen oli Hanasaaressa, missä oli ruotsalaisia, ja siellä olikin sellainen sääntö, että suomalaiset puhuu suomea ja ruotsalaiset puhuu ruotsia. Ja siellä oli simultaanitulkka. Ja ruotsalainen aloitti sen sillä tavalla, se oli myös suomalaisia kansanedustajia, ruotsalaisia kansanedustajia, ja tietysti kun oli simultaanitulkkaus, niin suomalaiset ei tarvinnut käyttää sitä, kun ymmärsin sitä ruotsia, paitsi kun oli yksi sellainen, joka puhuu murretta, joku nuori kaveri, niin sitä ei tahtunut oikein ymmärtää. Ja se ruotsalainen aloitti sen sillä tavalla, oli vielä tämmöinen tiedejournalisti, niin aloitti sillä tavalla, että silloin kun me puhutaan äidinkielellä, me sanotaan sitä, mitä me haluttaisiin sanoa. Silloin kun puhutaan vieraalla kielellä, me sanotaan sitä, mitä me osataan sanoa. Ja musta se on niin aikamoinen. Se on juuri näin. Oikeastaan eilen oli toinen tilaisuus, missä paljastettiin tämän Pekka Himasen sininen kirja, missä pääministeri istui 4 tuntia siellä, eli Himasen kavereita, näitä tutkijoita ympäri maapalloa, esiintyi englanniksi. Kaikki suomalaiset esiintyi suomeksi. Oli simultaanitulkkaus. Ja pääministeri piti semmoisen palopuheen siinä lopussa, että se ei olisi koskaan pystynyt englanniksi pitää sitä. Se oli niin tämmöinen ilmeikäs ja tunteikas ja musta se on hyvä esimerkki siitä, että
me joudutaan jostakin luopumaan silloin, kun me käytetään vierasta kieltä, pakostakin. Me ei olla niin hyviä siinä, vaikka me kuvitellaan, että me osataan ne kaikki sanoa. Ja musta se oli ollut kaksi mielenkiintoista testiä, että se simultaanitulkkaus toimi, ne pysyi mukana nämä ulkkarit, vaikka me puhuttiin suomea. Me aika vähän on Suomessa niin kuin käytetty tämmöistä julkisesti. Yleensä semmoinen sääntö, että jos on yksi englantilainen paikalla, niin kaikki puhuu englantia. Mä olen ollut semmoista tilaisuudessa, missä on 100 suomalaista yksi ulkkari ja kaikki puhunut sitten englantia. Mutta tämä on ihan tutkimusyhteisössä, jos on tällaista kokoa. Mutta ihan lyhyesti, kun me ollaan yrittänyt aika. No sano jotain. Kaksikielisessä kodissa tänä aamuna. Kuinka sä voit tänään, I'm all right, thank you. Mutta nyt me olemme yrittäneet aikamme minuutilla, en osaa tehdä mitään yhteenvetoa. Tämä on ollut aika värikästä keskustelua, mutta ei jouda mihinkään. Minulla oli yksi hyvin harras toivomus tähän niin digitaalisen tulevaisuuteen nähden, että jos näillä välineillä voitaisiin vaikuttaa jollain tavalla siihen stereotyyppiseen ajatukseen, että suomen kieli on vaikea kieli, jos sen voisi murtaa. Kieliteknologian avulla, niin olisi silloin muutettu paljon. Se on joka päivä harrastusta. Kiitän osallistujia, kiitän yleisöä, yritte melko hyvin edetä.